Tänään ollaan katsomassa rantarallia. Gracias. Tästä alkaa nyt sitten rantaralliseikkailu. Ei ollako tunti myöhässä aikataulusta, mitä piti olla aamulla. Lapsille ei ollut ihan hirveä kiire. Ja mulla taas oli hässäkkä eilisen V-Login julkaisun kanssa. Rantaralli ajetaan tänä vuonna Mynämäen ja Vehmaan ja Laitilan alueella. Hyvä aika mennä lälleilemään, siellä ei olisi ketään. Meidän suunnitelma oli lähteä kakkospätkälle Vehmaalle ja sieltä huoltoparkkiin sitten puolen päivän maissa Mynämäelle. Mut nyt näyttää silleen, että sinne kakkoselle ei kyllä keritä mitenkään. Niin yritetään lähestyä tuota kolmospätkän lähtöä. Katsotaan, jos sieltä saatais joku hyvä katselupaikka. Mitähän tästä oikein tulee? Ollaan oikeassa paikkaa. Saatiin katselupaikkavinkit tuosta järjestäjän edustajilta ja pistetään tuohon Vehmaan PK-puun pihalle autoparkkiin ja lähdetään vähän patikkaretkelle. Päästiin pätkälle. Nämä on vissiin historic tasanopeusautoja, mitä vielä on pätkällä, ja nähtiin nolla-autokin tuossa viivalla odottamassa. Nyt etsitään joku kiva katsomispaikka ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Keli ei ollut tänään ihan parhain, mutta nyt näyttäisi pikkusen valkenevan toi taivas. Tämä mies taisi juuri uida tuolla ojassa. Meidän ralliin saapuminen olikin helppo homma. Lapset päätti, että pitää vaihtaa katsomapaikkaa, niin nyt meni taas pöheikkö hommiksi. Aika varovasti nämä ajaa tuohon ensimmäiseen tiukkaan mutkaan, niin katsotaan, jos tuolta mäen päältä näkisi vähän jotain muutakin. Se oli vanhakoppainen eskortti. Seuraava urheilulaji, vuorikiipeily. Are we having fun? It looks like. Sataako vettä vai ei? Onpa jännä, et vielä on leppäkerppuja. Vaikka se on näin kylmä. Joo. Mutta nyt tän täytyy mennä kotiin. Tällä seurueella ei ole kyllä helppoa.
parado el motor. No funciona el coche. No lo sé. Se ha roto. They need help. They are not allowed to get help. Are they not? Vielä olisi ollut autoja jäljellä, mutta 1,5 tuntia riitti lapsille ja heidän ehdoilla täällä ollaan hyvän mielen reissua tekemässä. Niin lähdetään etsiä ruokaa ja tuskin mennään enää toiselle pätkälle illaksi, mutta semmoinenkin varaus vielä pidetään. Onneksi ei satanut ihan koko päivää. Joo, mutta saatiin vähän. Olisi voinut olla kokonaankin satamassa. No olisi joo, mutta ihan hyvä näin. How was your rally experience today? I like rallies in Finland, they are nice, but I have memories when I used to see the Paris-Dakar in Barcelona, and it's got nothing to do with this. How was the Paris-Dakar in Barcelona? I think nobody of my viewers has any idea. They set up a stage in the city center, and everybody like would come with the cars and the motorbikes. And there was an announcer and they were saying that this is this person and then they would get out of the car and everybody was there like, yeah! And of course the best part was always Carlos Sainz. I like more the rallies in Spain because people are really passionate about it. They really know their drivers and they every time a driver drives by they are shouting to them and showing their flags and in Spain everything is free including the WRC in Catalonia. Yeah, everything is free. You pay a ton of money for the Formula One but everything else you get in for free. Koska tänään on hyvän mielen päivä, niin päiväpöperöt saadaan sitten Burger Kingistä. Is it wrong to eat chicken with bacon? No. If you like chicken and bacon. I'm not sure. Nuori kaveri Burger Kingin kassalla tunnisti mut TikTokista. Mä en oikein vielä tottunut siihen, että mä tunnistetaan kadulla. Jos katot tätä, niin terveisiä. No, what do you think of Pepe sponsoring this guy? Pepe. Yeah, Pepe is also the ultra-right political party in Spain, so. Eli Pepe sponssaa, onko se Pertti vai Espanjan äärioikeisto? Nobody knows. Adios Pepe. Nyt meillä on Subaru. Nyt on oikein ralliauto. Voittaaks tämä? En tiedä. 3, 2, 1. Aja! Tämä Subaru menee joka kerta katolleen. Kokeillaan jos tää. No Jaguari. 3, 2, 1. Aja! Ai ja sekin meni katolleen. Siinä oli meidän tämän syksyn rantaralliseikkailu. Tänään olisi vielä Driftmastersin finaalikisa Puolasta, mutta siihen palataan huomisella videolla.